eihän se sitten ollut himassa ollenkaan. Täällä on tosissaan tiet jo jäässä saatana. Vittu, täällä on suolattu saatana. Mitähän vaihtoehtoreittiä sitä nyt menis, ettei tarvitsisi tota suolaa? Vittu, että alkaa vituttaa tällainen vitun suolan kylväminen. Vittu homot, perkele! Saatana, mikähän kansanliike tässä pitäisi destiaa? Vittu, loppuis nyt ne määrärahat, perkele, koko tiedehoilossa, niin olisi kyllä saatana hyvä. Mun mielestä vittu näitten saatana pitäisi oikeesti nää, ketkä ei osaa täällä tiellä ajaa ja ei pysy liukkaalla täällä, niin mun mielestä luonnollisen poistuman kautta pitäisi näitten kyllä oikeesti poistua. Saatanan ämmät vittu, mitkä ei oikeesti osaa ajaa autoa perkeleelle, ei oo suolaa kylvetty tänne vittu, niin pysykö vittu siellä hella ja perkele keittiön välissä. Niitä ei tarvita tänne teille kulkemaan. Yksikin ämmä sanoo, joo oikein hyvä, kun siellä sitä suolaa on, niin pärjää oikein hyvin ja vittu saatana. Pysykö vitussa? Niitten ei tarvitse tulla tänne ajamaan autoa ollenkaan. Käykö vaan siellä perkeleen silikoonihommeleissa, ottakoon vähän isompaa puskuria ja saatana nassuttakoon siellä perkele hellaneessa. Sellaisia ei tarvita. Jumalauta, just tollasia aivottomia apinoita. Siis ihan oikeesti. Ei hyvä Jumala, tätä vitun kukkahattu yhteis, kun tarvitaan suolaa tänne, että on turvallista. Joo. Ei hyvä Jumala sentään. Mä en kyllä ymmärrä tätä suomalaista touhua. Kukkahattu täti hommat on vittu niinku silleen muodissa nykyään. Onko saatana vähän se? Ja suolaa vittu sinne saatanan kaivookin, että saadaan hyvin valmiiksi suolattua vettä tuolta raanasta. Voi perseen suti sentään, sanon minä. Ei tää ihan oikeesti enää voi mennä tälleen tahoon. Hoho, hoijaa, helvetti. Pitäisikö mennä täältä? Laitetaan tosta toi navigointilaitekin päälle. Navigointilaite kolmonen sisään tosta noin. Noin ollaan vanhalla Helsingin tiellä tässä. Ja mikäs takia tää nyt ei sitten taas... Mä olen jo kertaalleen... Käytetäänkö vaikka asemantie 4? No vittu, kyllä käytetään, saatana. 80 metrin jälkeen TU-käännös. No, päällystämätön tietä kuuluu sinne, saatana, elämään. Valmiin. 600 metrin jälkeen TU-käännös. Oi, oi, oi. Ahisti taas. Kattokaa nyt tätä tuulilasia. Siellä on jo taas ja suolapilkkuja. Onks se niin hienoa? Sit jarrut jumii ja auto ruostuu ja tälleen. Ja nyt ne kapitalistiset kusipäät hyppikää kaivoon oikeesti. Toivottavasti te olette niin tyhmiä, että te hyppäätte sinne kaivoon, kun te sanotte tosta uusi auto, että henkikulta on tärkeämpi kuin se saatanan auto, mikä ruostuu. TU-käännös. Mun mielestä oikeesti kyllä niitten pitäisi oikeesti näitten ihmisten, mitkä on idiootteja, niin tämähän on ihan suoraan kuin kokoomuksen puolueohjelmasta, saatana, että köyhät vittu potkitaan hengiltä ja tälleen. Mun mielestä näiden ääliöiden, mitkä ei osaa ajaa, niin tuossa ojassa on oikein hyvin tilaa ja tätä rataa. Ja mun mielestä ne vois kolaroidakin täällä silleen, että päästäis niistä niin kuin luonnollisella tavalla eroon. Ja ne, ketkä selviää sitten siitä pikkukoettelemuksesta, niin ne ehkä kenties sitten oppii ajaa vähän paremmin, ettei käy mitään hasardeja. No, onneksi täällä saa avautua. Tää on tällainen avohoitola tää YouTube, että tänne saa kertoa mielipiteitä, mutta mä oon sitä, että suolaus pitäisi lopettaa totaalisesti. Ainoastaan jotain kitkaa pitää saada. Risteykset ja mäet ja tällaiset, mistä rekka-auto ja isompi linja-autot kulkee, mutta ei mihinkään muu. Mihin vittu Helsingin vanhatie haloo? Ei tää liiku vittu ketään isommilla vehkeillä, mitkä tarttis sitä saatana suolaa täällä. Toikin menee väärää latua pitkin. Se voisi ihan hyvin mennä esimerkiksi vaikka tuota uudempaa tietä tuolta toista kautta. Niin tällainen tilanne mun mielestä olisi ihan jees. Tällaista. Et oikein hyvää illanjatkoa sinne kaikille.